Kaksimoottorinen, kaksijalkainen Modeo AB-sähköpöytä on tarkoitettu 120-200 cm pitkille kansille. Pöydän korkeuden säädin on päivittynyt uuteen malliin. Sekä vanha että uusi säädin ovat toiminnoltaan samanlaiset, muistipaikkapainikkeessa on vain eri kirjain. Digitaalisessa muistipaikkasäätimessä on 4 muistipaikkaa eri korkeuksille. Korkeus säätyy portaattomasti nuolipainikkeilla. Halutun korkeuden muistiin tallennus tapahtuu valitsemalla nuolinäppäimillä ensin haluttu korkeus. Tämän jälkeen painetaan uudessa säätimessä säätimestä löytyvää M-painiketta. Vanhassa säätimessä painikkeessa on S-kirjain, jolloin näyttöön tulee S-kirjain sekä vaakaviiva. Tämän jälkeen painetaan haluttua muistipaikkaa, jolloin näyttöön syttyy lisäksi valitun muistipaikan numero. Pöydän voi asettaa muistipaikkaan tallennettuun korkeuteen painamalla kerran valittua muistipaikan painiketta. Pöytä nousee itsekseen tallennettuun korkeuteen. Pöydän moottorien nollaus tapahtuu laskemalla pöytä ensin ääriala-asentoon. Tämän jälkeen painetaan ja pidetään pohjassa nuoli alaspäin painiketta, kunnes näyttöön ilmestyy ASR-teksti. Seuraavaksi vapauta painike ja paina sama nuoli alaspäin painike uudelleen pohjaan, kunnes pöytä hieman nytkähtää ja näyttöön palaa pöydän korkeus. Pöydän moottorien nollauksen tarkoitus on asettaa pöydän kaksi moottoria samaan tasoon, mikäli moottorit ovat jumiutuneet. Modeo AB-pöydässä on törmäyssuoja. Törmäyssuoja estää pöytää laskeutumasta liian alas, mikäli pöydän alapuolella on jokin este. Esteen kohdatessaan pöytä pysähtyy ja automaattisesti korjaa asentoaan ylöspäin.